No jos minä nyt sinne altaaseen menen, niin näinä aikoina en kyllä mitään riskiä ota. Että miten tästä nyt sitten, ai tällä, miten sitä niin kuin käytetään? Okei. Eli mihin tää tuli? Tänään on koittanut taas se päivä. Päivä, jolloin sujahtaa reitien tai menee reisille. Ilma on kuin morsian ja morsian on tänään ammatillinen Anne. No sitä minä vielä mietin, että tuliks kukaan nyt mitanneeksi siltä sitten lämmön? Koska sehän nyt olisi sitten ensimmäinen oire. Ehkä. En tiedä, miten noin niin kuin patsailla. Ei ole vuoksen voittanutta ylikäynyttä Imatran impien. Jättämän vapun sankaritar on toimelias Topi. Ai niin kuin, että ottaisinko minä koronan? Ei kiitos, nyt mieluummin vaikka skumppaan näin vappuna. Että ei siinä auta, kun sinne altaaseen mennä. Mutta josko se olisi nyt tänä vuonna lämmitetty, eikö?